No niin, terve, se on Eetu Wallin täällä taas. Ja nytten mä ajattelin näyttää näitä mun tiedostoja, mitä täällä on. Mä en tiedä, mä en muista, onko sitä 5 vai 7 vai 6 tilaajan spesiaali video. Elikkä. Täällä mulla on auki tietenkin vitu joku Spotify. Mut mä en tiedä miksi ei toimi. Täällä on Skype. Voitte pyydä Skypes kaveriksi ja tossa on Facebook. Tässä on tällainen paska. Otan sen äkkiä pois. No niin kuin kaikki näkee, tossa on Facebook. Eli sitä ei sitten niin kuin näe. Mennään siitä äkkiä pois. No en mä tiedä näittekö, mutta jos sama pyydelkää Facebookissa kaveriksi ja tykätkää. Ja sitten täällä on mun pelini. Tuossa on Verari. Tuossa on Bandicami tiedosto ja täällä on niin helvetisti näitä tiedostoja. Mä voisin kyllä. Mulla on Steamiksi täällä. Tää kanssa on tyhjä niinku. Elikkä mä voisin poistaa noin. Odotella. Ja voitte lähetellä pelejä ja tällaisia. Voitte, no en mä tiedä, mutta kommentoikaa mitä peleitä haluatte, mulla ei oo kodeja. Mut seuraava video minkä mä tein, se on GTA IV. Mut eka mä tein Minecraft ja Terraria-sarjaa. Mut seuraava video tän jälkeen minkä mä teen, niin se on GTA. Aivan varmana. Vittu mulla on kylmä. Odottakaapa hetki. Ja sitten no mä kävin laittaa päälle, hupparin päälle. Ja niin kuin te varmaan kuulette, mä oon vähän kipeänä. Hälytystiedot ei oo mitään. Vittu täällä on kuvia tää kone täynnä. Baby Hitler. Näistä ei oo pitkään melkein muuta kuin toi. Mikäs vittu toi on? Fuck. Okei. Niinku. Ja tässä on meidän koiran kuva. Meidän koira. Tossa on yksi meidän vanha koira. Ja tossa on meidän äiti. Täällä on niin vitusti kuvia. Mitäs täällä on? Käyttäjät. Eetun oma. Ladatut tiedostot Minecraft ja tuppi. Poistan sen puolen. Linkit. En mä tiedä, mutta kertokaa mistä saa ladattua Hitmania ja tää sen tapasta. Ja mä esittelin tän mä en oikein jaksanut taas esitellä kauaa. Mutta jos niinku nyt teet moi.